Hei Rauf, kuule, me ollaan täällä Open Data-tapahtumassa. Mistä tässä tapahtumassa on oikein kyse? Täällä on ennen kaikkea kyse niin kuin ihmisten oman henkilökohtaisen tiedon hallinnasta ja siitä, että tämä hallinta halutaan siirtää ihmisille sen sijaan, että yritykset ja valtio kontrolloi sitä kaikkea tietoa. No, täällä on ollut yhtenä keskeisenä puheenjohtajana tämä EU-tietosuoja-asetus, joka astui voimaan viime keväänä. No. Onko siitä sun mielestä ollut hyötyä EU-kansalaiselle? On ihan ehdottomasti, että vihdoinkin esimerkiksi meidän ihan oma tietosuojavaltuutettukin, niin hänellä on ollut hyvin rajallisesti valtuuksia niin kuin esimerkiksi sakottaa yrityksiä, jos ne on menetellyt huonosti. Ja nyt tämä GDPR niin kuin teki niistä mahdollisista sakoista niin isot, että aika moni yritys on ruvennut ihan tosissaan katsomaan, että esimerkiksi, että mitä dataa heillä on ihmisistä ja missä se on. Että inventaario, kaiken datan inventaario on ollut ehkä se vaikuttavin ja tärkein juttu, koska sen ainakin jokaisen yrityksen olisi pitänyt tehdä tähän mennessä. No, onko tässä ollut minkälaisia ongelmia esimerkiksi kansalaisen kannalta? Me itse ollaan esimerkiksi tehty tietopyyntöjä ja yritetty saada niinku, kartoitettua sitä, että millaista dataa meistä on. Ja se on ollut yllättävän hankalaa, että varsinkin ihan kun tämä GDPR tuli voimaan, meillä oli tämmöinen tapahtuma seuraavana päivänä, missä me tehtiin paljon tietopyyntöjä ja varmaan noin kolmas osa yrityksistä, joista ihmiset yritti näitä tietopyyntöjä tehdä, niin ei löytynyt kunnolla tietoja, että mihin sen tietopyynnön voi yleensäkään lähettää. Ja oikeastaan nämä kaikki tämän tietosuojalainsäädännön tarjoamat välineet alkaa siitä, että ihmiset saa tietää, mitä tietoa heistä on. Niin teillä on esittelyssä täällä teidän oma New Digital Rights MOOC-projekti. Kerrotko siitä vähän? Tässä Euroopan uudessa tietosuojalainsäädännössä niin, on ollut niin kuin vähän semmoista vikaa, että ainoastaan valtioiden ja yritysten edustajia on koulutettu siihen niin kuin tietämään, että mitä tämä tietosuojauudistus pitää sisällään. Ja kansalaiset on oikeastaan unohdettu tässä ihan kokonaan. Kansalaisille on toki annettu oikeuksia, mutta heille ei ole kerrottu, miten näitä tulisi käyttää. Ja tämä meidän projekti yrittää nimenomaan kertoa kansalaisille, että miten tehdään esimerkiksi näitä tietopyyntöjä, jotta voidaan harjoittaa näitä muitakin tietosuojalainsäädännön oikeuksia. No miten tätä voidaan parantaa? Yritykset voisivat esimerkiksi just pistää paremmin esille sen, että mihin voi lähettää tietopyyntöjä, mistä voi kysellä näitä omia tietojaan. Siihen on, niin kuin monet firmat on skarpannut tässä niin kuin tämän kesänkin aikana. Se on, näyttää siltä, että se on pikkuhiljaa kehittymässä ja myöskin näitä tietosuoja-oikeusjuttuja on lähetetty aika paljon. Mun mielestä siitäkin pystyy jo niin kuin näkemään, että tämä kaikki ei ole ollut mitenkään valmiina, vaikka tässä laissa oli 2 vuoden siirtymäaika. Ehkä pikkuhiljaa. Kiitos paljon. Kiitos.